Hei! Seuraavalla videolla käydään läpi, kuinka lehden tilaajana pääset lukemaan digijulkaisua ja näköislehteä. Kirjoita verkkoselaimeesi jpkunnallissanomat.fi. Sen jälkeen Kunnallissanomien sivu avautuu ja oikealla näkyy näköislehti. Klikkaa. Tilauksen yhteydessä saat sähköpostiin tunnukset, joka sisältää 5-numeroisen käyttäjätunnuksen ja salasanan. Tuorein lehti näkyy näköislehtipaikalla ja sitä klikkaamalla pääset selaamaan lehtiä. Lehteä voi myös halutessaan zoomata. Klikkaamalla uutista pääset lukemaan uutisen verkkosivulla. Noniin, näin helppoa ja yksinkertaista.